Tervetuloa seuraavaan Luottamus ja maine podcastia. Tämä on podcast, jossa keskustellaan normaalisti yritysten maineesta, sen mittaamisesta ja sen hyödyntämisestä liiketoiminnassa, mutta tänään tehdään pieni poikkeus siinä mielessä, että tänään ei puhuta yrityksestä, vaan puhutaan kaupunkien maineesta. Mun nimeni on Antti Isokangas ja mulla on vieraana täällä Helsingin yliopiston kaupunkimaatieteen professori Mari Vaattovaara. Sä toimit myöskin kaupunkitutkimusinstituutin johtajana, eli sä oot juuri oikea ihminen keskustelemaan kaupunkien maineesta. Tervetuloa. Kiitoksia. Katsotaan ihan ensimmäisenä näitä vetovoima- ja pitovoima tutkimuksen tuloksia. Tämän meidän keskustelun pohjana on tosiaan tutkimus, joka julkistettiin maaliskuussa. Reputation and Trust Analytics on tutkinut suomalaisten ja pohjoismaisten kaupunkien mainetta sekä niiden asukkaiden että ulkopuolisten silmissä. Ja tässä nähdään suomalaisten 21 tutkitun kaupungin maine ja siellä nähdään, että Tampere on ykkösenä, Kuopio kakkosena ja koko listan ihan pahnan pohjimmaisena Helsinki. Mitä tämä sun mielestä kertoo, kuinka hyvin tämä vastaa sun akateemisen tutkijan näkökulmaa kaupunkien maineesta? No kyllä tämä mun mielestä ihan ensimmäisenä kertoo siitä tervetulleesta muutoksesta, että ennustajiksi niitä kuuleja kaupunkeja kirittämään on tulossa myöskin joitakin muita kuin niitä perinteisiä ennustajia, joilla on yleensä ollut ennustetta varten käytössä, uskaltaako sanoa, yksi muuttuja, väestömäärä ja yksi työkalu viivotin. Ja sitä on sitten yritetty jotenkin katsoa ja laittaa aina uudelleen kaupunkeja jonoon. Ja sittenhän siellä on ne samat isot kaupungit, kasvavat kaupungit about samassa järjestyksessä. Ja joku mä näin ensimmäistä kertaa tämän teidän järjestyksen, niin tässähän tietenkin sukat rupesi pyörimään jalasta. Et nythän on katsottu jotain muitakin kuin kerrosneliöitä väkimäärää. Ja sieltä on noussut niitä keskisuuria kaupunkeja niiden suurimpien, nopeimmin kasvavien ohi. Eli herättää kysymyksen, että mitä on ennustettu, minkälaisilla mittareilla ja mitä mahtaa olla sitten seuraavaksi tulossa. Et vielä tekee mieli sanoa, että kaupungistuminen on niin tärkeä aihe, että meillä kyllä tarvittaisiin sitä konkreettista kiritystä eri ulottuvuuksiin näiden kaupunkien tulevaisuuden suuntaa ohjailemaan. Eli tutkijan näkökulmastakin on sun mielestä tervetullut asia, että kaupunkien mainetta mitataan kysymällä ihmisiltä heidän mielipiteitään erilaisista mielikuvista, jotka liittyy näihin kaupunkeihin. Kyllä se on jotenkin tuntuu, että se on välillä vähän unohtunut, että vaikka meillä puhutaan, että asukkaat on kaiken keskiössä ja ne on niitä keskeisiä asiakkaita ja on oikeutta ja lainsäädäntöä laitettu uusiksi, että ihmiset pääsisivät vaikuttamaan ja ilmaisemaan mielipiteensä, niin kyllähän ne on jääneet vähän sanan helinäksi. Ja sitäkin kautta tavallaan toimijat, jotka on tehneet työtä yritysmaailmassa, jotka on olleet ehkä tekemisissä sellaisten entiteettien kanssa, jotka hyvin vahvasti pyrkivät myös sitä mainetta korjaamaan ja siitä huolta pitämään, on tulleet kentälle, niin kyllä se on mun mielestä todella suuri ilo. Hieno asia. Tämä vetovoima- ja pitovoimatutkimus on hyvin samankaltainen työkalu kuin yritysten ja organisaatioiden mainetta mittaava luottamus- ja mainetutkimus, mutta siinä on 8 eri mainemuuttoja, tässä on 6. Eli ihmiseltä kysytään sitä, mitä mieltä he ovat kaupungin kustannusrakenteesta, turvallisuudesta, yhteisöllisyydestä ja niin edelleen. Ja tämä maine on näiden eri muuttujien yhteenlaskettu summa. Ja saako siihen heti sanoa, että mun mielestä jo se, että ylipäätänsä puhutaan kustannusrakenteesta, niin nyt kun meillä joka päivä kun lehden avaa, niin siellä puhutaan ainoastaan taloudesta ja meillähän ei oikeastaan millään lailla arvioida sitä, mitä monissa muissa maissa me tiedetään, että ihmiset saa äänestäessäänkin laittaa vähän rasteja, että mihin sitä rahaa käytetään ja mihin ei, niin että tällainen ulottuvuus nostetaan muiden ulottuvuuksien rinnalle, niin on mun mielestä myöskin niin kuin hyvin raikas ja kiinnostaa toki käydä sitten katsomassa myöskin sitä muuttujaa tarkemmin. Mutta jos ajatellaan maineen käsitettä, niin miten sä akateemisena tutkijana ymmärrät sen? Mistä kaupungin maine koostuu?
Mainehan, se on sellainen keskustelu, jota akateemisessa maailmassa paljon käydään, että onko maineella merkitystä tietenkin. Heti akateemiset ihmiset rupeaa ajattelemaan, että ehkä ei ja se selittyy sillä sun tällä. Mutta kyllä mä itse ajattelen niin, että maine korreloi hyvin vahvasti myös sen kaupungin menestyksen kanssa. Et en usko, että on sellaisia alueita, joissa olisi huono maine, jotka kuitenkin niin kuin vetäisi huippuhyvin, vaan pikemminkin niin, että siinä on vahva korrelaatio. Toki täytyy sanoa, että kaupungin osalta kaupunki on niin paljon hankalampi yksikkö kuin joku yritys. Et siellä usein ehkä se hyvä maine voi selittyä ei kaupungin omista teoista, ei välttämättä edes kuntalaisten omista toimista, vaan se voi liittyä kansainväliseen elokuvanäytäntöön tai se voi liittyä jonkun hyvän firman menestykseen, leikkauksiin, konkursseihin, hyvin monenlaisiin seikkoihin. Että tavallaan se toimija, joka on vastuussa siitä hyvästä maineesta tai jota meidän pitäisi sitten sormella syyttäen osoittaa, on kaupunkiympäristössä hirveän paljon hankalampi löytää kuin siellä yritysmaailmassa. No jos ajatellaan näitä, katsotaan nyt tätä parasmaineisten suomalaisten kaupunkien listaa, niin Tampere on siellä ollut monta vuotta itsepintaisesti ykkösenä. Mistä se sun mielestä kertoo? Ei pelkästään varmaan siitä, että Timo Jutila on Tampereelta kotoisin, vaan varmaan Tampereella on tehty jotain muitakin asioita oikein. Niin, Tampereella on varmaan tehty monia asioita oikein, joskin kyllä mulla on yksi hihassa, joka mun täytyy sanoa myös sit vähän huonompana uutisena Tampereen osalta, mutta kyllähän Tampere on herättänyt huomiota. Vantaakin tekee ratikkaa siksi, että Tampereella on ratikka, toivoen, että Vantaasta tulisi seuraava Tampere ehkä, mutta onhan siellä paljon sellaista kiisteltyä, mutta siltikin positiivista, uskaliasta kehittämistä. Se Nokia-areena vai mikä areena se nyt onkaan, joka on rakennettu, jossa se Jutila on jääkiekon pelaaja, eikö totta? Jossa hän jääkiekkoa pelaa, tai ketä siellä nyt sitten pelaa, mutta on siellä istuu katsomassa. Okay. Mutta joka tapauksessa on tehty paljon semmoisia positiivisia hankkeita, on edistetty, kehitetty. Ehkä myös uskaltaisi sanoa avoimesti kiivailtu siitä kaupunkikehityksen suunnasta ja menty silläkin kansalliseen ainakin uutisoinnin kärkeen. Niin kyllä mä ajattelen, että tällaiset seikat vaikuttaa siihen maineeseen, että moni meistä jää yhtäkkiä katsomaan, että mitä siellä Tampereella oikein tapahtuu. Ja ihan varmasti myös siellä on markkinointia ja sen Tampereen näkyväksi tekemisen pyrkimyksiä. Viime vuosina on oltu hirveän huolissaan siitä, että Itä-Suomi jää Länsi-Suomen ja Etelä-Suomen kehityksestä jälkeen sekä taloudellisesti että kulttuurillisesti että oikeastaan ihan kaikessa muussakin. Siitä huolimatta Kuopio on noussut ihan Tampereen kantaan Suomen toiseksi parasmaineisimmaksi kaupungiksi. Mitä Kuopiossa on tapahtunut? No kun tietäisi, sehän tässä on hankalaa tulla, kun ei tunne moniulotteisten numeroiden taustoja, mutta kyllä mä ajattelen sen Kuopion osalta, siis tietenkin se leppoisa ja lupsakka elämäntapa ja kenties koettu turvallisuus, mutta kyllähän siellä myös on meidän ihan maailman huippuyliopisto ja siellä on paljon teknologista kehitystä ja ehkä voisi myös jotenkin ajatella, että voihan se olla myös, että jotkut tällaiset vähän negatiiviset uhkakuvat saa ihmisiä kiinnittävään positiivisessa mielessä huomiota sinne Kuopioon, mutta kyllähän sieltä löytyy niitä dynaamisia tekijöitä ja kiistattahan Kuopio on niitä isoja keskuksia valtavan ison alueen keskellä. No vielä yksi kaupunki on hyvä mainita. Listan ylivoimaisesti voimakkaan nousija on Turku ja sinne on ratikka mahdollisesti tulossa, jos he pystyvät sitä päättämään. Viittasit ratikkaan myöskin Vantaan yhteydessä. Onko se Turun menestyksen taustalla? No niin, Turkuunhan me mennään kaikki tunnissa junalla, eikö se ole se, mitä sinne Turkuun on luvattu ihan kohta. Turku on myöskin mun mielestä avannut kaupunkikehitystä. Siellähän on näitä uusia satama-alueita, siellä on isoja hankkeita, on kehitetty yhteyksiä ulkopuolelta, sisäpuolelta. Että mun mielestä Turku on myös sellainen, jossa se, sanoisiko nyt kaupunkipöhinä, mutta myös ne konfliktit on nousseet ja koko se kysymys siitä, että mihin Turkua kehitetään aika vahvaksi esiin. Se, mitä Turussa pitkään ajateltiin, että Turku ei pärjännyt, kun sieltä puuttui meidän ihanien insinöörien koulutusohjelma. Nehän on myös aloittamassa, vai kenties jo aloittaneet, uusia koulutusaloja vastaamaan tämmöisen teknologisen osaamisen kysyntään ja niin edelleen. Että siellä vähän samoin kuin näissä muissakin kaupungeissa
kaupungeissa on paitsi se kaupunki ja kaupunkilaiset ja makeita uusia hankkeita, niin on myös sitä yritystoimintaa ja isoja yliopistoja, jotka sittenkin tapaa houkutella niitä nuoria alueelle, jotka aika usein tykkää sit jäädä sinne opiskelupaikkoihin asumaan. Katsotaan taas sitten listaa. Me nähdään nyt taas sitten tämän mainetimantin 6 muuttujan 2 osa-aluetta. Taloudellinen elinvoima ja kustannusrakenne. Ja kustannusrakenteella tarkoitan tässä sitä, miten tavallinen ihminen katsoo voivansa asua tässä kaupungissa, että on riittävästi varaa. Niin nämä on hyvin erilaisia nämä listat. Tampere on toisessa kärjessä, Kuopio toisessa kärjessä, Helsinki pärjää toisessa kohtuullisesti, toisessa ei ollenkaan. Onko taloudellinen vetovoima ja kustannustaso lähtökohtaisesti ristiriidassa keskenään? Voiko kaupunki olla samaaikaisesti taloudellisesti vetovoimainen, eli sieltä saa töitä, mutta myöskin sellainen, että siellä tavallisen ihmisen tuloilla voi elää hyvin? No kyllä kai se useammin, niin kuin mä nyt katson tätä nopeasti, niin se tarkoittaa silloin vähän keskisuurta kaupunkia. Että joskus ikiaika sitten, kun olin tekemässä tämmöisiä kaupunkien taloudellisia Oulu on kakkosena molemmissa listoissa, eli se on juuri menestyvä keskisuuri kaupunki. Juuri näin, että mä niin mietin, että siinä että jossain tutkimushankkeessa, jossa mietittiin tätä keskuskaupungin ja kaupunkiseudun, sekinhän on vähän, Helsinki on keskellä ja seutu on ehkä 7 kilometrin mittainen siinä ympärillä, niin sellaisessa hankkeessa, että miten tämä talous menee, että missä asuu raskaimman väestön osan väki ja missä muut ja kuitenkin koko seutua tarvitaan, niin siinä hankkeessa silloin, ja nyt tämä tulee ihan hihasta tämä luku, mutta silloin esitettiin, että se olisi siinä reilun 50 000 kohdassa olisi se niin kuin väestömäärältään se kokoluokka, joka olisi kustannustehokkain. Mutta sitten heti saman tienhän joku sanoo, että päivähoito voidaan hoitaa kustannustehokkaasti paljon pienemmällä yksiköllä. Siihen ei tarvittu, kun olikohan se reilu 1000 asukasta. Ja taas erikoissairaanhoito vaatii 1,5 miljoonaa ollakseen kustannustehokas. Eli tässä just se tavallaan se kaupunki suomalaisessa hyvinvointivaltiossa, jokaisella kunnalla on samat tehtävät, niin tämä ehkä niin kuin osaltaan myös herättää keskustelua siitä, että kuinka me voidaan optimoida sitä elinvoimaa ja kustannusrakennetta niin, että sit kansakuntana me kuitenkin elettäisiin kohtuullisen visusti, jos niin voi sanoa. Luottamus- ja mainetutkimuksen yhteydessä puhutaan aina siitä, miten paljon maine vaikuttaa yrityksen sidosryhmätukeen ja sitä kautta sen liiketoiminnan edellytyksiin. Voidaan sanoa, että maineella on suoraa rahallista arvoa. Onko kaupungille arvoa siitä, että se on hyvä maineinen? Tekeekö se kaupungista menestyvemmän, että se nähdään houkuttelevana? Siis ehdottomasti, ja se täytyykin olla. Siis nyt tekee mieli viitata kuntalakiin, joka kertoo, että miksi kunnat on olemassa. Niiden perustehtävä, nyt kun hyvinvointitehtävä on siirretty hyvinvointialueille, on pitää huolta asukkaista ja kunnan elinvoimasta. Ja kyllähän niin kuin mä toivoisin pelkästään lisää kisaa ja kiritystä siihen, että näistä kunnista ja kaupungeista tulisi mahdollisimman elinvoimaisia ja nimenomaan niistä erilaisista näkökulmista. Että jos se elinvoimasta huolehtiminen on kunnan ja kaupungin perustehtävä, ja me ei edes tiedetä, mitä se tarkoittaa, niin mä toivoisin, että tämän kaltaisten tutkimusten tuloksena meille vähitellen tulisi sellainen malli ja sisältö niihin lainsäädännössä kunnan perustehtäviin. Juurikin tässä moninaisuudessa, jota tämäkin tutkimus esittää. Kuinka hyödyllisenä työkaluina sä pidät tämmöisiä tutkimuksia, kun kaupungin johdossa tehdään päätöksiä siitä, minkälaisin keinoin houkutellaan ihmisiä ja yrityksiä tähän kuntaan tai tälle paikkakunnalle tai tähän kaupunkiin? Vaikka näiden tulkintahan on tietenkin tosi hankalaa, koska se on niin kuin mittausteknisesti ja paljonko on 3,71 ja niin edelleen, niin kyllähän nämä tuo niitä laatuja. Nämä tavallaan mitä niin kuin itsekin on yrittänyt peräänkuuluttaa, että me tarvitaan jotain muutakin kuin väestömäärä. Me tarvitaan jotain muutakin kuin kerrosneliöt. Ne ei toden totta rakenna ihanaa kaupunkia. Ja siihen mä jotenkin ajattelen, että kun joku nostetaan esiin, niin kyllähän nyt perusuteliaskin kääntyy katsomaan, että mitä hitsiä Kuopio on tehnyt oikein, kun se mittaa näitä asioita. Ja kenties sieltä sitten löydetään onnistumisia ja epäonnistumisia, mutta niitä kirittäviä tekijöitä, jotka sais
meidän jokaisen ympäristön ja siitä käytävän kilpailun vielä paremmalle tasolle. Me ei varmasti, kun ikkunasta katsoo, mistä tahansa ikkunasta katsoo, olla siinä pisteessä, että voitaisiin sanoa, että kaupunkikehitys on menossa kohti kestävää kehitystä, mihin sen pitää mennä vääjäämättömästi, vaan kyllä me tarvitaan kirittäjää, näköalan asettajaa ja moninaisuutta ja kisaakin siihen hyvän elinympäristön ja elämän edistämiseen. No jos ajatellaan sitä, mitä tavallinen ihminen ajattelee, kun miettii asuinpaikan valintaa, niin ihmisten kriteerit on hyvin erilaisia. Yksi arvostaa luonnonläheisyyttä, yksi sitä, että kaikkialla on lyhyt matka ja kolmas kulttuuritarjontaa tai sitä, että löytyy niitä valkoisen pöytäliinan ravintoloita. Miten kaupungin johdossa voidaan tasapainottaa erilaisia vetovoimatekijöitä sillä lailla, että saavutetaan optimaalinen tulos? Mä uskaltaisin väittää, vaikka tiedän, että tämä herättää kritiikkiä, että sittenkin meidän arvot ja arvostukset on kohtuullisen yhteneviä. Me ollaan jopa tehty tutkimus, jossa me yritettiin katsoa, että miettiikö taiteilijat eri tavalla kuin insinöörit ja haettiin hyvin erilaisia ammattiryhmiä. Ja kyllä se käppyrä meni aika samalla tavalla. Siellä nousi, niin kuin tässäkin tutkimuksessa, turvattomuus ja turvallisuuskokemukset ylipäätänsä tavallaan se teema hyvin korkealle, luonnonläheisyys ja jollain mittauksilla myös se sosiaalinen yhteisö, eli kokemus siitä, että olenko tervetullut, pääseekö ja kuinka tuolla alueella viihdytään, johon liittyy tietenkin perhe, sukututut, kaverit. Lukuisat joukot on menneet asumaan samoille alueille, koska he tuntee sen jotain kautta ja sitä kautta se sosiaalinen yhteisö näyttää paremmalta. Mutta kyllä näissä on aika paljon samankaltaisuutta, mutta mun tekee meille sanoa, että ne on vähän unohdettu tässä modernin kasvun kiireessä, jossa me ollaankin laskettu noita nostureita sen sijaan, että me oltaisiin kiivailtu taloudellisen elinvoiman erilaisilla ulottuvuuksilla. Kuinka hyviä suomalaiset kaupungit sun mielestä on brändäämään itseään, kertomaan niistä omista vahvuuksistaan? No ne on kohtuullisia, mutta kyllä mä jotenkin niin kuin huvittaa, kun mä oon erilaisissa yhteyksissä saanut tutustua eri kaupunkeihin, niin kyllähän me vähän niin kuin brändätään samoilla sanoilla. Että vähän aikaa sitten oli kestävyys, nyt on resilienssi, sitten tuli tämä kiertotalous ja niin edelleen. Että kyllä meillä tapaa olla niin kuin sama sisältö niissä kaikissa brändeissä. Että kyllä mä siihenkin toivoisin, että niitä nyansseja kaivettaisiin ja sitä, että te tiedätte paremmin, että maine ei säily, jos sille ei ole konkreettista sisältöä. Että ikään kuin se, mitä ihmiset kokee tärkeäksi, olisi myös sen maineen kulmakivi ja sitä kautta jotenkin todellisuus kohtaisi sen toivotun tulevaisuuden, niin olisihan se hienoa. Katsotaan sitten vielä yhdet tulokset. Nostetaan kissa pöydälle ja palataan Helsingin maineeseen, joka on sanalla sanoen aika heikko. Tässä nähdään 4 pohjoismaista pääkaupunkia ja ne kaikki on itse asiassa aika heikkoja. Sekä Kööpenhamina, Oslo, Tukholma että Helsinki nähdään näiden maiden asukkaiden silmissä paikkoina, jotka on kohtuullisen turvattomia, joissa ei ole yhteisöllisyyttä, jossa on suoraan sanottuna jopa ikäviä ihmisiä ja ennen kaikkea, jotka on hyvin kalliita. Onko se jotenkin kiveen hakattu pääkaupunkien piirre, että ne nähdään tällaisina? Kyllä varmaan niin kuin kansallisessa katsantokannassa tietenkin niihin liittyy. Kasvuun liittyy kasvukipuja samalla kun meillä on paljon väkeä ja vilinää Helsingissä, niin onhan siellä puolet Suomen asunnottomista, huumeiden käyttäjistä ja niin edelleen. Että kyllä nämä tapaa vetää niin iloa kuin ikävyyksiäkin nämä suuret kaupungit ja nimenomaan niiden keskustat. Mutta se, että Helsinki jää jälkeen esimerkiksi Tukholmalle, niin kyllä mun tekisi mieli sanoa, että siinä on kyllä vahva perä. Että mä itse aika paljonkin seuraan Tukholman kaupungin kehitystä, osallistumisprosesseja, ihan fyysistä rakentamista, moninaisuutta siten, kuinka he mittaa vaikkapa sosiaalista kehitystä ja eheyttä julkisesti rakentaessaan asuinalueita hyvin monenlaisilla mittareilla. Että kyllä siellä ehkä sitten onko se niin kuin mittaamisen ja sitä kautta tunnistamisen kautta päästy askel eteenpäin. Mutta kyllä mun mielestä tällä hetkellä aika monissa asioissa voisi jälleen kerran käyttää sitä, onko se perässä hiihtäjän etua ja katsoa, että mitä siellä Tukholmassa on onnistuttu tekemään niin, että se näyttää kuitenkin
vaikka ehkä Ruotsin mittakaavassa huonommalta, niin usein paremmalta monessa suhteessa kuin Helsinki. Jännää kuitenkin, että tässä vetovoima- ja pitovoimatutkimuksessa, kun tutkitaan niitä kaikkein vaikuttavimpia tekijöitä regressioanalyysillä, niin kaikkein tärkeimmiksi nousee turvallisuus ja yhteisöllisyys. Ja nämä on asioita, jotka itsekin kerroitte, että on teidän tutkimuksessa nousseet ihmisen valintoihin erityisen paljon vaikuttaviksi asioiksi. Onko nämä semmoisia, joita Helsinki pystyisi tämmöisillä asioilla, joita Tukholma on tehnyt, mielikuvissa parantamaan? Ehdottomasti pystyisi. Meidän iso tutkimus kierrettiin soittamassa ovikelloja, 48 kansalaisuutta. Kysyttiin, että mikä asuinalueilla vaivaa tai on ilonaiheita, niin kyllä nämä turvattomuuskysymykset nousi ihan ensimmäisenä kärkeen. Ja nehän on sellaisia, että niihin ihan varmasti me voidaan vaikuttaa. On totta, että monet globaalit trendit on tulossa meillekin, kaikkea ei voida muuttaa, mutta kyllähän se tarkoittaa sitä nimenomaan sitä moniammatillista erityisosaamista, yhden pöydän ääreen istumista ja niiden konkreettisten ongelmien ratkomista. Sitten se sosiaalinen yhteisö, niin siinä mä jotenkin ajattelen, että niin kuin perinteisestikin, että ihmiset tuntee vähän ihmisiä ja sosiaalinen maailmahan usein sit aukeaa vähän sitä kautta, että kaikkien mielestä missä ikinä on aika coolia, koska siellä on Ranskassa on mitä eleganssia onkaan ja siksi siellä täytyy olla. Että mä luulen, että jokaisesta kaupungista löytyy niin ihania kuin inhottaviakin ihmisiä, mutta ehkä tutkimus seuraavassa vaiheessa näyttää tarkemmin. Mä oon junan tuoma helsinkiläinen, eli muuttanut Helsinkiin opiskelemaan ja sille tielle jäänyt, asunut Helsingissä koko aikuisikäni, enkä mä oon eläessä kertaakaan tuntunut oloani turvattomaksi ja enkä pidä helsinkiläisiä ikävinä ihmisenä, on mennyt sellaisen kanssa naimisiinkin. Mitä Tukholmasta voitaisiin ottaa oppia näiden asioiden korjaamiseksi myöskin Helsingin maineessa? Kyllä se varmaan liittyy siihen asukkaiden osallistamiseen, sen paikallisen yhteisön vielä paremmin mukaan ottamiseen. Kyllä se liittyy siihen rakentamisen mittakaavaan, luonnonläheisyyteen. Itse asiassa hirveän perinteisiin kaupunkisuunnittelun, naapuruston rakentamisen elementteihin. Et ei mitään taikasanoja eikä mitään ihmeellistä, vaan jotain ehkä aavistuksen inhimillisempää, moninaisempaa, identiteetiltään vielä vähän vetoavampaa kuin se, mitä ehkä viimeiset 15 vuotta on rakennettu. Loistavaa. Kiitos Mari ja kiitos sinulle kuuntelemisesta ja katselemisesta. Luottamuksen Maine podcast jatkaa maineasioiden parissa taas seuraavassa jaksossa. Moi!